ja käännä. Jos se tuntuu siltä, että se lähtee kuumenemaan tässä, tai jos se tekee tollasta, niin käännä se vaan heti esteen ohi. Suurin osa mun kavereista just on sellaisia, että ne ei tiedä mitään mun harrastuksesta. Ja kyllä mä oon meinannut vähän niin kuin ns. Jäädä kiinni siitä. Siellä oli semmoinen yksi porukka, joka tavallaan aloitti sen ja sitten sen jälkeen koko luokka oli siinä mukana. Elämässä on vaikeita ja helppoja hetkiä ja nämä ei ole ehkä niitä mun helpompia hetkiä tällä hetkellä, mutta niiden yli pitää vaan hypätä.